taas on uusi viikko ja meni meillä vähän suunnitelmat uusiksi. Nyt oli toisenlainen plääni, mihin olisi menty toiselle puolelle Suomeen kuvaamaan, mutta siellä tuli toinen osapuoli kipeäksi, niin jouduttiin vähän vaihtaa plääniä ja tultiin tähän Hesa Meyersille podaamaan ja vedetään nopea jumppata sitten alle ja sitten meillä on special questina yksi body fitness kisa ja niin pölistään siitä kohta lisää tosi kova panelikka podaamaan, jumppaamaan niin ja ohjataan jalkoja sitten siihen päälle vielä ja meillä on toinen special quest tässä, Mähösen Aki on tässä vieressä ja Aki on vanha lapsuuden kaveri, niin jauhetaan vähän saipaa tässä sitten jossain kohti Akin kanssa ja vedetään näillä eväillä tää reissu ja katsotaan saadaanko ensi viikolla toteutettu sitten se alkuperäinen plääni, niin vedetään nopea rintajumppa tähän alle ja katsotaan sitten sen special questin kanssa koipia sitten lisää, niin jatketaan kohta. Jep. Odotellaan vähän meidän tähtiesiintyjää tuossa saatu tuon alkulämmöt tehty, niin päästään poudaamaan. Akin kanssa tässä vähän jauhetaan saissee ihmisten laihistelusta ja pulkkaamisesta ja miksi välttämättä se kisakunto ei ole aina siellä lavalla, miksei sitä ehdi kuntoon. Akilla on ihan realistisia mielipiteitä asiasta ja äsken puhuttiin jo siitä vähän, niin Akin voisi vähän valottaa. Puhutaan tietysti ihmiset, kun tavallaan varsinkin naiskisajat, kun ne pulkkaa sen 1,30 kiloa, niin, niin onko siinä tolkkuun vai eikö siinä tolkkuun, niin annetaan puheenvuoro Akille. Akilla on hyvä mielipide aiheesta. Niin, Sitten on kaikista niiden realismi häviksissä. Jos on joskus käytykin lavalla, niin se voi olla, että siellä painettiin 55 kiloa, kun olisi pitänyt painaa 50 kiloa. Sitten ollaan off-seasonilla ja painetaan 75 kiloa, ehkä 80 kiloa, niin siinä on aika paljon työmaata, kun rupeaa raapimaan sitä 30 kiloa pois. Joo, jos ajatellaan, että aika on vaikka 20 viikkoa tai 22 viikkoa, niin siinä se alkaa yli kilon viikkovauhti, niin se alkaa olla aika päätä huimaava kenelle vaan. Jos puhutaan, että poltetaan rasvaa ja lihaksia, niin, niin se on aika jäätävä vauhti. Että siinä saa mennä hölkyn kölkyn kyllä, yksi sun toinenkin sitten. Että, Ei sitten ole mitään hyötyä kantaa sitä rasvaa mukanaan niin paljon. Se voisi olla jollain tavalla perusteltu, jos siitä olisi joku hyöty, mutta sä voit yhtä hyvin olla 5, 8 tai 10 kiloa siitä lavapainosta.
Et se vesihän ei haittaa siellä tavallaan niinku mitään siinä ei. Kondiksessa, mutta tota, ei sillä ylimääräisellä rasvalla, niin ei sillä kukaan tee mitään. Mutta, kyllä sitä muutama kilo siinä on hyvä olla, mutta onko se 15 kiloa, 20 kiloa, niin mitä sillä tekee kukaan sitten. Et, tota, mutta sitten jos se rasva on siellä jo olemassa, niin sitten siihen pitäisi varata tarpeeksi pitkä aika. Kyllä. Tai ainakin realistinen mittari siihen, että kuinka paljon niitä töitä on tehtävänä. Kyllä siinä vaiheessa rupeaa lihakset palaa, jos sieltä täytyy repiä yli kilon viikkovauhtia sitä ihraa pois. Kyllä, kyllä. Että tavallaan rakentaisi sen niin jo offilla tavallaan siistillä syömisellä tavallaan. Niin silloin sitä asiaa ei tarvitse miettiä, kun se offikunto olisi hallussa, niin silloin diettikin todennäköisemmin onnistuu. Kyllä ne asiat kulkee käsi kädessä. Kyllä. Ei sitä voi sanoa, kyllä se, ei se mikään mahdottomuus ole. Että sitä painoa on 25 kiloa ja siitä leivotaan se kunto. Ihan jollain luomu fitness-kisajallakin, mutta että... Onko se järkevää sitten? Niin, ja ne on poikkeuksia. Kyllä, kyllä. Sitten tavallaan monella niin kun tuntuu, kun on se 25 kiloa, niin joudutaan mennä semmoisella tonnin syömisillä. Ja sitten se tavallaan asenne siihen ruokaan vääristyy niin rajusti, että sitten sä saatana kisojen jälkeen syöt kaiken paskan, mitä maailmasta löytyy. Ja sitten ollaan taas se 90 plus hyvällä säkällä, niin kuin monella taitaa Suomessa ollakin. Niin tota noin, niin... Sitten nykypäivänä se on vääristynyt, että jos on käyty vaikka yhdet kisat tai kahdet kisat ja sitten ollaan siellä off-seasonilla ja sitä painoa on se 75 kiloa, niin luullaan, että sitä lihasta on järkyttävät määrät siellä alla. Kyllä. Kun ei sitä ole sinne taikoontunut mistään sitä pari kolme kiloa enempää. Ja sitten se on ikävä yllätys, kun on leivottu se sinne alle 60 ja vielä on aika savinen kondis. Täytyy nyt kuitenkin muistaa, että joku Nikola Wilkins on maksimissaan 168 senttiä. Se painaa kisoissa maksimissaan 58 kiloa. Se painaa off-seasonilla 63 ja rapiat ja silti tuolla on kuitenkin lihaa jonkun niin, verran. Siitä voi moni ottaa tavallaan semmoisen niin mittarin, mitä se voisi olla. Et jos täällä on 5 senttiä lyhyemmät tytöt, 15 kiloa painavempia offilla, niin ei välttämättä lihaksi ole kuitenkaan siihen matkaan. Et vesi on hyvästä, rasva ei. He joutuu tekemään paljon töitä. Kyllä, ja se on tietysti ikävää. Ja vaikka siinä on kevät mukana koko aika. Kyllä. Et jokainen voi vähän funtsaa omalla kohdalla, tota, mikä on fiksua, mikä ei ole fiksua. Tota. Syöminen onkin kivaa. Sitten jos sitä haluaa syvemmin miettiä, niin siitähän se johtuu, että jos me otetaan iso määrä kisaajia, niin on siellä ne, ketkä on sitten enempi urheilijoita ja jotkut, ketkä on enempi harrastelijoita. Aika paljon jokainen tekee työkertoja per viikko yhtä paljon siellä dietin maksimivaiheessa. On se sitten 10 tai 12, tai sitten jos se neljäyttää 3 kertaa per päivä, niin se voi olla se mediaani 15. Mutta kun se toinen onkin tehnyt jo 10 vuotta, 10 kertaa viikossa ympäri vuoden, ja se toinen on käynyt 2-3 vuotta salilla 3, 4, ehkä 5 kertaa viikossa ja se palaa siihen takaisin sitten sen dietin jälkeen, niin kyllä se ikävä kyllä aika suoraan verrannollinen siihen pullattamisen määrä. On sit reverse-dietti tai mikä tahansa dietti. Toki tuollaisella vanhemmalla niin se lihasmuisti on niin vitun ihmeellinen asia, että sitä ei vaan voi kiistää, että se menee kovaa edelle kyllä. Tässä tällaisia pikkumietteitä tota noin, niille, ketkä lähtee esimerkiksi syksyllä kisoihin, että aloittaako vähän aikaisemmin tai tekeekö asiat vähän fiksummin tai miettii seuraavan kerran sitten kisojen eikä jälkeen. Eikä ollut henkilökohtaisesti tarkoitettu kenellekään, että jos joku nyt tunsi piston sydämessään tai selässään, niin ei todellakaan ei ollut pointti, ei piikitellä ketään, vaan että niin, tota, jokainen voi mennä tavallaan, tietyllä tavalla omalle kohdalle miettiä sitä asiaa. Niin. Että, tota, tällaisia eväitä. Päästään kohta podaamaan jalkoja tuossa tota, meidän Special Questin kanssa. Niin, tota, rekuloidaan kohta tulevaa tuossa. Niin, tota, palataan hetken päästä. Yes. Jees, eli tota, meillä on tänään Special Questina välillä tämmöistä naiskauneutta. Ja, tota, noin, niin, tässä on, vuorossa on sellainen, tota, mikä voitti Body Fitnessen novisikisat 2012 ja tota, noin, niin 2012-2013 voitti pitkän sarjan Body Fitnessen ja overallin ja viime vuosi meni miten meni, mutta tässä kohtaa mä sanon, kuka vanhoin muistelee, vittu tikulla silmää. Niitä ei kannata muistella, se on ihan hölynpöly paskaa, ne on unohdettu, nyt on uudet eväät ja tota noin, uusi vuosi, jatketaan näistä. Ja, eli Nymanin Anne tänään, tota noin, Anne seisoo tuossa vieressä ja Anne on tosi kovapäinen liikka podaamaan ja podataan vähän jalkoja tässä. Niin, tota, niin katsotaan mitä saadaan aikaiseksi tässä ja Anne on todella sellainen happokone, että se kestää aika paljon semmoista luukutusta. Niin, tota noin,
lupaile liikaa. Ei, mä tiedän. Eli jokainen, moni miesporaaja voi ottaa mallia sitten, tota noin, että ne höpöhöpäpuheet jätetään kotiin ja koitetaan pudota täysin. Jees, aloitetaan tästä. Sillä, että potkit ne omat, mitä tulee siellä, ja tota noin, mä teen ne loput tehdään vähän raskaammaksi sinne sitten. Painan taas mittikyykkyä sieltä. Mä vähän pidän käsi sun jalkoikin, että sä oot työntää oikeesti jaloilla niin kun on mun käsiin vasta, ja sit hakataan pressiä siihen vielä perään. Ja vedetään kolme liikkeä semmonen setti. Tähän alkuun. Hapotellaan. Lämmitellään vähän tähän alkuun, niin edätte kylmiltään roiskiin. Mä juon tästä vähän pulautusjuomaa silloin. Ja sit toi. Sit ois mittikyykky ja sitten toi pressi. Mä tavallaan painan täältä, että jos sä voit kunnolla, niin kun tulet ylöspäin, niin sä et niin potkaise ylös, vaan sä työnnät mun käsiä vasten ihan... Voit mennä alas. Voit mennä alas. Eli sä työnnät sit kunnolla mun käsiä vasten sieltä, supistat paljon kovempaa ja sit taas siitä uussutaan. Niin tehdään sit sillä, kun siellä on painoa vaan, niin tota noin... Alemmat eri, aika yhteen koive. Ja tota, työnnetään vaan siellä, ei työnnetä siellä, niin sanotaan, että ihan alhaalta asti kaivaa sitä. Eli pelkästään työnnät sille, työnnät vaan sille etureidellä sitä vaan lyhkästi nykyisin. Ja kantapäällä painat mahdollisimman raskaasti sitä levyä vaan sitä. Annella on hyvin liikkuvat noin nilkat ja kaikki, niin on hyvä tehdä, että noin, niin pystyy jalat pitää erilaisissa asennoissa tosi hyvin. Jees, eli vedetään tuossa reideoinnusta ensin settiä. Tota, mä vähän teen raskaammaksi ne vikat tuossa siinä. Ja sit painetaan suoraan smittiin tossa ja tota noin, niin supistellaan kunnolla siinä ja siitä suoraan sitten pressiin. Ja tota noin, niin lätkytellään näitä koipia tässä. Vedetään toistoluokkaa joku 15-30 toistoa per liikelaite. Sillä mennään yksi kierros aina ja katsotaan monta kierrosta. Anne pysyy kelkassa, niin tota, katsotaan mitä tästä tulee. Niin. Jees. Onks se siinä? Ihan lopussa sillä sitten kun se alkaa vähän hyytyä, niin mä painan sitä alas, sä hankaat vastaan ja sit sä potkasit sen aina ylös, niin mä painan vastaan ja sit mennään siitä. Vähän syttyy siihen sit. Kaivat semmosia nättejä sieltä koko ajan. Tasasta rauhallista liikettä. Nättiä kaivat vaan. Kaivat vaan sen. Samanlaista vaan. Viisi tämmöstä vielä, jos mä rupeen ottaa vähän vaikeammasta. Kolme vielä tämmöstä. Kaksi vielä tämmöstä. No ja nyt rupeet laittaa hanttiin. Enemmän hanttiin. Potkaset sinne ylös. Enemmän vaan. Hanttiin. Samanlaista vaan. Neljä vielä. Kolme vielä. Kaksi vielä. Hyvä. Ja sit syttyy siihen kunnon. Jaloille töitä vaan se. Jaloilla kaivat kunnolla. Sit työnnät kunnon jaloa sieltä. Samanlaista vaan. Kaivat sieltä semmot nättiä nyt. Kyllä vaan. Samanlaista vaan kaivaa sieltä vaan nättiä. Kyllä vaan. Samanlaista vaan nyt, pitää syttyä vähän. Kyllä vaan. Samanlaista vaan. Kyllä vaan. Kolme vielä tämmöstä. Kyllä vaan. Kaksi vielä. Kyllä vaan. Mennään. Kyllä vaan. Samanlaista. Kyllä vaan. Kyllä vaan. Kolme vielä. Kyllä vaan. Nyt on pressi. Nyt vaan kantapallit töitä siinä. Päivät on etuja. Ja kaiva se sieltä. Siitä uusi. Ja siitä uusi jo. Nyt pitää syttyä siihen vähän sitten.
Samalaista vaan. Hyvä. Hyvä. Samalaista vaan. Samalaista vaan. Jatku vaan. Jatku vaan. Jalat tykkää nyt. Samalaista vaan. Nyt syttyy vähän siihen. Jatku vaan. Kymppi kaiveta. Yksi. Kaksi. Vähän pitää syttyä nyt. Kolme. Neljä. Viisi. Jatku vaan. Jatku vaan. Jatku vaan. Hyvä vaan. Hyvä vaan. Kolme vielä. Kaksi vielä. Hyvä. Kauheeta huutaa. Ai, missä jaloista tuntuu? Polttaa. Jalat tykkää. Sieltä. Kaivat mahdollisimman raskaasti joka toistossa. Kaivas sieltä, kaivas sieltä. Tulko kaivaamaan. Teet sen mahdollisimman raskaaksi itse sen, kun joka toistossa. Samanlaistavaa. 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 Vähän syttyy siihen nytte. Hyvä. Hyvä. Eli vielä tämmöstä. Kolme. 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 Hyvä. Potkä sinne ylös. Noista hankat vasta. Hankat vasta. Ja uudesta. Hankat vasta. Ja uudesta. Ylös. Ja ylös. Ylös. Ja uudestaan nyt. Hyvä, sit mennään tuon kyykkäin. Kello on työtä, jolloin päivä on raskasti. Samanlaista. Ylös, samanlaista vaan se. Samanlaista vaan nyt, ylös vaan! Ylös! Jatkuvaa. Ylös vaan, samanlaista vaan. Ylös vaan. Yksi. Yksi. Kolme vielä. Kaksi vielä. Ylös. Päällä mahtuu raskasta. Siitä ylös jo. Siitä ylös. Kaiva sinne ylös. Älä potka sinne. Kaiva. Jatkuvaa. Jalat liikkuu koko ajan. Sinne päät on vaan. Jalat liikkuu koko ajan. Koko ajan liikkuu. Uutta vaan. Uutta vaan. Yhti pitonen. Hyvä. Neljä. Kolme. Nyt saa potkia sitten. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Ja vielä. Ei sen tunnu missään. Kyllä se hetken polttaa, mutta sit se... Toi sinne maitohappokoneet, ei sillä ei ole sellaista. Liikaa painoa, niin pakko pitää taukoa. No niin, ja sit syttyy siihen kunnolta. Kaivat sieltä, älä potki vielä, kaivat. Kaivat sieltä, raastat sinne ylös niin sieltä. Näppiä kaivaa vaan. Samanlaista vaan. Nyt rupeaa vaikeammaksi. Seuraava ylös sieltä, niin hankat vasta. Hankaa enemmän vasta. Loppunasti vaan. Potkaset sen ylös. Hankaa vasta. Ylös vaan. Neljä vielä tämmöstä. Ylös vaan sieltä. Kolme vielä. Kaksi vielä. Ja vedä kuulun ylös sieltä. Nyt mennään. Työnnä käsiin. Työnnä. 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 Työn
3. 4. 4. Jatku vaan. Mitä syyt? Nyt vähän suuttuu siihen, että potkitaan sitä yö. Sähköisiä. Nelonen. Kolmonen. Kakkonen. Korea. Ei mitään. Kantapäällä painaa sitä. Kaivat sinne ylös, siitä ulos. Siitä ulos. Kaivat joka toistuu sieltä, mahdollisimman raskaasti. Kaivat sen. Kantapäällä työnnät sen, kaivat joka toistuu. Nautit siitä nyt. Uutta vaan, samanlaista vaan. Kaivat vaan sen. Samanlaista vaan sieltä, kaivaa nyt sieltä. Nyt saa, nyt saa syttyä siitä, nyt pumpataan sen. 15, 1, 2, 3, 4, 5, jatkuvaa. 6, jatkuvaa. Nyt mennään. 1, 2, 3, 4, 5. Iso respekti. Kaivat ensin ne nätit siellä, mä jeesaan sitten ylös sieltä ne loput sieltä, niitä saa valvettiin loppuun asti. Kaivat ensin ne nätit, kaivat. 4, 5, 6, ylös asti vaan, 7, ylös asti vaan, 8, samanlaista vaan. Joka toista taivetaan kunnolla tää. Kunnolla supistat se. Kunnolla supistat se. Supistat kunnolla. Supistat. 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 Kyllä asti vaan kaivat sen nättiä sen. Samanlaista vaan. Joka toista kaivat sieltä itse sieltä ylös. Vedä hetki ylhä. Sitten vähän sähköä siellä, eli kaivetaan sen. Kasi nyppäät, pienen vauhdilla on tulossa. Sitten mennään. 1, 2, 3, 4, 5, 3. Kaksi vielä. Neljä. Voit jättää alhaalta se pikkusen vajaa, kun työnnetään ihan pelkä toi. Siitä ui. Koko ajan liikkuu ja kaivat sen itse sieltä ylös. Koko ajan pidät liikkeessä. Siitä ui. Siitä ylös. Siitä ylös. Koko ajan liikkuu. Koko ajan liikkuu. Ja tää on pää penkissä, hengität ja sit mennään. Pää syttyy siihen nyt oikeesti. Vähän pitää syttyä siihen. Hyvä vaan. Kerroja. Kerro siihen. Anne naurattaa vielä. Joo. Vähän tulee lämmin. Tehdäänkö askel kyykkyä sitten? Joo. Joo. Mennään tuohon smittiin veipaamaan. Askel kyykkyä. Kaivat sieltä, kaivat oikein. Hitaammin kaivat sieltä. Kaivat sen, raastat sieltä ylös. Joka toisto mahdollisimman raskaasti teet itse. Kunnolla supistelet sen sieltä ylös. Samanlaista vaan.
4 tuommoista vielä. 3 tuommoista vielä. 2 tuollaista vielä. Kerta vielä tuommoinen. Ja sit se 90. Ja sit siinä pito. Mä lasken tässä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sit vauhtia, sit tullaan sen. Sit pumpataan sitä. Pumpaa sitä väliä. 2. Pumpaa sitä väliä. 3, 4. Jatkuvaa. 5. Jatkuvaa. Joo. Joo. Olisiko Tommi koukkuu hetki, jos sun ajatot jalkaa? Joo. Ravistele vaan vähän jalkoa, saat irti siitä toisesta kielestä. Samanlaista vaan. 4 vielä tällaista. 3 vielä. Nauttii siitä. 2 vielä. Kerta vielä tällainen. Joo. Ja sit siihen pitää. 90. Ja pito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, mikä sana ensimmäisen mielessä? En mä sano sitä. Ei lasten. Mä oon sanonut se jo aika monta kertaa tässä huomalla. 4. Samanlaista vaan. 3 tämmöstä vielä. Sitten taas kaivet. 1. Nättiä kaivat sen. Joka toista mahdollisimman raskas. 2, 3, samanlaista vaan. 4, samanlaista vaan. 5, samanlaista vaan. 6, samanlaista vaan. 7, samanlaista vaan. 2 vielä. Jätä siihen 90. Yhtä pit. 1, 2, 3, 4. Sit mennään. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaivas. Astit sieltä alhaalta oikein, kaivat sen siellä mahdollisimman raskaan. Samanlaista vaan. 4 vielä, 4 nättiä kaivat sen. 1 nätti se 90 vielä siellä. Ja sit alas se 90 ja pito siinä. Ja sit sähköä siihen, sit pumpat. Ylös asti vaan työn. 3, 4. Joo. Kaivaa se. 4 tämmöstä nättiä kaivas. 3. 2 nättiä kaivaa vielä. Kerta ja nätti vaan. 2, 3, 4. Okei. Hyvä meini. Kattokaa, että Anne ei tunnu missään. Se vähän tuntuu. Niin vähän tuntuu vaan. Anne, se herra. Ja me oltais Dagin kanssa tehnyt tässä kyljellä. Ei ole. Eli paitsi sen etujalan tänne, tavallaan aika tuonne reunassa. Me ei tänne päätyy kuulta polviin, kun se on edistynyt. Paitsi tonne ja sit tuo kelkka ylös ja... Sitten tän jalan annat heiluu täällä ihan rekkorankana. Ja sit kyykätään vaan tän etujalan.
ja työnnät täällä sweepillä tän kaiken. Joo, työnnän sillä mikä nostaa sitä. Tän ihan annat sitten, kun pääset sieltä irti, annat sen heilut täällä ihan reporankana vaan ja kaikki painet tulee tänne näin. Ja sieltä painat sitten ylös. Kannattaa vaan heilut täältä, voi mennä ihan tällä työnnä kaiken sen. Kaivat ite joka toisto vaan mahdollisimman raskaaksi tässä viipillä sieltä. Joka toisto vaan mahdollisimman raskaaksi. Samanlaiset vaan sieltä. Kaivat vaan sieltä. Kaivaa vaan täältä. Samanlaiset vaan. Samanlaiset vaan sieltä. Ja nyt se kutonen kaivetaan, mä tuun vähän mukaan. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viis. Neljä. Sitten annat sen jalan heilussa. No, jes. Sitten taas täältä kaivetaan kaikki. Täällä oikein raastat sieltä. Alhaalta kaivat sieltä. Saat sen asun. Sieltä kaivat. Sieltä kaivat joka toista. Sieltä kaivaa joka toista. Sieltä kaivaa samanlaista vaan, nauttii siitä. Nyt se tuntuu sen jalat. Joo. Joo. Sitten otetaan selän kunnukin, jes, sitten mennään. Kaivat sieltä lahaa. Miltä vähän vauhtia mukaan, pikku vauhtia. Vähän vauhtia mukaan. Sitten mennään, sitten kymppi kaivet. Yksi, samanlaista vaan. Ja liikkeet vaan kaksi, samanlaista vaan. Kolme, samanlaista vaan. Neljä, nyt tässä ykkös. Viis. Kuus. Ylös vaan. Seitsemän. Hyvä. Tää olis höpöhöpö podaamista. Ei tää kato. Maha on kauhean sellainen seuraava syke, mitä tää kuuluu tästä. Mä en tiedä, se on jäänyt aina. Niin päälle. Pitää kuluttaa. Niin, tietty määrä, joo. Niin, tai ei silleen, mä haluan, että se on tehokasta. Joo. Sitten mä aina olen yleensä ajattelee, että tietty vai ei voi olla tehokasta. Niin. Mä oon saanut sen. Joo, no, se on ihan hyvä malli. Jos tuntuu ihan tehokkaan. Joo. Vaikka painot ei ole tavallaan kauhean isot. Se tavallaan, kun sä kaivat sen lihaksen sen mahdollisimman raskaasti itse, niin tulee semmoinen tavallaan. Et ei vaan tehdä niinku A-sta P-hän kauhealla vauhdilla sitä vaan, mutta vähän kaivetaan sitä. Lihaksella tehdään se duuni. Toisenlaista. Joo. Kaivat sieltä taas. Joka toista kaivat. Samanlaista. Nyt tää syttyy. Niin kaivat ensin ne nätit. Kaivat. Kaivat. Samanlaista. Hyvä pikkuisen valmis. Samanlaista.
samanlaista vaan. Hengittää koko ajan kunnolla vaan. Mun mielestä nyt jalkoja kannattaa enempää tehdä. Mä jalkin voi olla toista mieltä, mutta mun mielestä se on tässä. En mä tiedä mikä sun mielipide on. Vaiheessa, kun mä oon tehnyt normaalisti. Niin mä tiedän mitä te teette, mutta mä jättäisin tähän. Jos tuntuu, että teette, niin jättetään jotain hassuttelua vielä. Joo, mä voin tehdä näiden takaisin. Näin on. Oisko kyykkä kävely? On se kone. Jotain semmoista. No, kiitos. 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 Oli tosi kiva. No, erilaista. Erilaista. Mut tosi kova panelikka tosiaan jumppaamaan. Että, moni äijäkin hyytyy ja monet täällä salillakin tietää, että kelkas tippuu kyllä. Kannattaa ottaa opiksi. Lantusta on paljon kiinni. Jees, eli tässä oli tämmönen hassuttelujumppa. Anne on kyllä semmonen happokone, että se jaksaa. Se menee varmaan tekee vielä jotain tossa. Se kykenee tekemään kaikenlaista hassua tuohon päälle vielä. Tää oli vähän semmonen erilainen jumppa kuin mitä Anne tekee normisti. Tavallaan se ehkä toistojen tapa, tai toista miten ne kaivetaan, niin vähän toisenlainen kuin Annella, että Anne voi kertoa vähän siitä, miltä tää tuntuu versus siihen omaan tekemiseen. Niin, Joo. Joo, siis mulla on jalat huomattavasti enemmän ihan tiltissä ja hapoilla, että normaalisti mä tykkään käyttää niin paljon vauhtia, ja se on niinku se mun elementti, niin sit tää oli vähän haastavampaa. Että joutui vähän enemmän, vaikka mä keskityn normaalistikin, mutta se on niin paljon erilaisempi se tunne sit, kyllä, vähän enemmän kyllä. Vielä keskittyy. Tavallaan se, miten se hapottaa ja polttaa siinä tehdessä, niin se on aika helvetinmoinen se fiilis tavallaan. Ja siitä tulee pääkoppaa näkkiä se käsky, että vittu mä en jaksa. Vaikka, ja päähän on se heikoin lihas, sehän sanoo ensimmäisenä, että mä en jaksa. Lihas jaksaa kyllä. Se on enemmän kehonrakennusta. Niin, joo. Sille ei me siitä aina puhutaan. Joo, kyllä. Vaikkei se nyt ole oikein tai väärin, mutta et kun me puhutaan siitä, että mitä tänään tehtiin, niin me puhutaan, että tehtiin kehonrakennusta. Joo. Niin ja siis ollaan harjoiteltu. Ollaan, mutta et nyt se oli sitä enemmän. Joo. Tämmöistä erilaista hassuttelua ja en sano, että tämä on maailman ainoa oikea tapa, en ole koskaan niin väittänyt, että tämä on yksi tapa. Tämä sopii tämmöiselle vanhalle ikämiehelle hyvin, että ei tässä ainakaan paikat enempää hajoa toivottavasti. Ei se ainakaan eniten väärin oo. Kyllä sen verran voi sanoa, että ei se ainakaan eniten väärin oo. Itestä ei enää tule hyvää voimannostajaa tekemälläkään. Täytyy mennä näillä eväillä, mitkä on jäljellä, niin näillä koittaa rakentaa tämä homma loppuun asti. Ja, niin. Se on siis sekin, että mulla on normaalisti tämä toinen polvi vähän skrakaa, niin nyt ei mitään. Joo, mä meinasin vielä valittaa sulle jokana. Ei sitten tehdä mitään sellaista ja sellaista, mutta ei tuntunut missään. Joo, se on yleensä tämä niin aika moni, milloin tavallaan tuommoisia niin liikerajoitteita kautta vammoja. Kaikki sanoo vain, että ei sattunut polviin, ei sattunut lonkkoon, ei sattunut lantioon. Aika monella tavalla, kun se pidetään siellä lihaksella ja sitten tavallaan, kun kaikista työtön liikkeessä painetaan sillä kantapäällä, niin se tavallaan vääntö siitä polviin jää pois ja se ohjautuu tuonne reiteen toisella tavalla. Niin No sekin mulla on, että mä en ehkä ihan oo aina ajatellut. Siis kun mä välillä yritän ajatella sitä kantapäältä, mutta nyt kun mä yritin ajatella, niin oli se vähän vaikea. Joo, se ei tullutkaan ihan silleen luonnosta. Aika monella se kääntyy niin kuin tavallaan, että kantapää nousee ja ruvetaan painamaan päkiällä ja sitten se tulee se vääntö tänne polvilumpioon tavallaan alaosaan aika monesti. Että tossa kun painetaan kantapäätä, niin se ohjautuu tänne ylös ihan toisella tavalla. Semmosta hassuttelua. Mut täytyy kyllä edelleenkin sanoa, että yksi kovapäisimmistä likoista podaamaan, mitä mä oon nähnyt. siitä iso respekti Annelle. Hieno lyyli, näin sanotaan. Yritystä ainakin. Kyllä. Hyvä siltä tulee. Toivotetaan Annelle tsemppiä sitten kun seuraavaksi kisaa, niin missä se kisaakaan ja milloin kisaa, niin tsemppiä sitten siihen tulevaan settiin. Sitä tarvitaan aina. Kyllä. Sitä tarvii meistä jokainen. Kyllä. Kehitys loppuu tyytyväisyyteen. Niin, ja aina vähän onnea. Niin. Kyllä. Tarvitaan aina vähän onnea. Keho ei aina toimi niin kuin sen haluaisi toimia. Niin, se ei vaan aina mene niin kuin elokuvissa. Sen takia me lähdetään nyt treenaan. Näin on. Nyt on pudattu, niin me alkaa reenaa. Jees. Ensi kertaa hei sitten, niin kiitos Meijersille ja kiitos Annelle ja kiitos Akille. Kiitos paljon. Ensi kertaa sitten. Jees, käydään vielä tässä kotimatkalla tässä Kehä Kolmosella, niin tässä Koivuhaan ostoskeskuksessa on tämä sportsnutrition kauppa, niin käydään vielä vähän lastaan nyt lisäravinteita, kun rupeaa kaikki vinaalissa, niin käydään vielä vähän täydentää arsenaalia tuossa, niin käydään tuot sisältä katsoa jotain hassua ravinnetta vielä, niin ei pääse anemia iskeä tähän pullukkaan, niin mennään tuonne sisätiloihin kohta, tämä on niin helvetin kylmä.
jatketaan tuossa lisää kohta. Rillattu roille. Saatana kuvaaks. No niin, joo. Niin kasataan vähän sellaisia, mitä meikäläiset puuttuu tällä hetkellä himasta, mitä tulee käytettyä, niin, pysyy lihat jollain lailla läjässä, niin PCA on ihan pop, sitä täytyy syödä. Kreatiinikin pääsi loppumaan. Sitä myös. Ja visuöljyt on aina hyvästä. Mahtuu paremmin. Leusin niin vähän kanssa. Tempasin tuohon pöydän. Täytyy vähän kasaa Itarikoo kanssa. Sitä saa syödä kuin leipää. Toisin tuommoisen Pussi vai paketti? Ei ole, ei sillä ole väliä. Käteisellä vaan luonnossa. Luonnossa on aika kova. Avoiko tiskaa? Voi. Sitten näitä piffiproneja. Tää ananas on mun mielestä ollut ihan pop tohon meikäläisen pannukakku lettu hässäkkää. Kyllä tää umppukin menee, mun haenapalla. Se on pop. Se on ihan jepa. Se on hyvä siihen. Hyvä siihen sitten. Sitten. Tähän mulla oli muu. Onko vitsku kaikki? No vihreitä ja seelaa vielä. Niin on varmaan Siellä viime. Kyllä mä luulen, että näillä mennään. Pannaan näillä puolella, näillä selvitään hetken aikaa. Sitä näillä eteenpäin sitten. Onko sun brodei? Otin sitä lihaa siihen justiin. Niin. Joo. Lihaa siihen. Vitu kovan näköinen jätkä mun. Eiks oo? No ei. Kyllä me näillä mennään, nää riittää. Niin tää on ihan jees. Semmonen setti. Joo. Koitetaan ensi viikolla, tosiaan meidän piti tällä viikolla käydä toisella puolella Suomea kuvaamassa toisenlainen vähän saliprojekti, mutta se meni vähän puihin, kun toinen osapuoli sairastui. Niin, katsotaan, jos saadaan ensi viikolla se toteutettua. Niin, ja jos ei sitä, niin tehdään jotain muuta jännää. Niin, pysykää kanavalla ja jatketaan ensi viikolla. Jees, se on moi.